Tervetuloa luottamuksen rukoushetkeen tänne Hakunilan kirkkoon. Meitä on täällä kanssasi Heli, Liisa, Tiina ja minä Paula. Olemme koolla Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Jeesus Kristus, me etsimme sinun kasvojasi. Psalmista 104. Ylistä Herraa minun sieluni. Herra, minun Jumalani, miten suuri ja mahtava sinä olet. Sinun vaatteenasi on kirkkaus ja kunnia. Valo ympäröi sinut kuin viitta. Sinä olet levittänyt taivaan kuin telttakankaan ja tehnyt salisi ylisten vetten keskelle. Sinä otat pilvet vaunuiksesi ja kuljet tuulten siivillä. Sinä teet tuulista sanasi viejät ja panet liekit palvelijoiksesi. Sinä perustit maan lujasti paikoilleen, horjumatta se pysyy ajasta aikaan. Alkumeri peitti maan kokonaan, ja vedet lepäsivät vuorten yllä. Mutta sinä käskit vesiä, ja ne pakenivat, ne virtasivat kiireesti, kun äänesi hyvisi. Ja vuoret kohosivat, laaksot vaipuivat kukin kohdalleen, niin kuin säädit. Sinä asetit rajat, joita vedet eivät ylitä, eivätkä ne enää palaa peittämään maata. Vuorten rinteille sinä puhkaisit lähteet. Vedet juoksevat puroina ja virtaavat laaksoissa. Ne juottavat kaikki maan eläimet. Villiaasikin saa sammuttaa janoinsa. Niiden äärellä asuvat taivaan linnut ja visettävät lehmissä vesien partailla. Sinä juotat vuoret korkeuksien vesillä ja maa kantaa sinun töittesi hedelmää. Sinä kasvatat ruohon karjaa varten ja maan kasvit ihmisen viljeltäviksi, että hän saisi leivänsä maasta. Sinä kasvatat viinin ihmisen iloksi, öljyn hänen kasvojansa kaunistamaan ja leivän hänen ruumiinsa voimaksi. Ravituiksi tulevat myös Herran puut, Libanonin seetrit, jotka hän istutti, joiden oksille linnut tekevät pesänsä, joiden latvoissa haikaroilla on kotinsa. Vuorten rinteillä asuvat kauriit, ja tamaanit löytävät turvansa kallioista. Sinä panit kuun jakamaan aikaa, ja aurinko tietää laskemisensa hetken. Sinä lähetät pimeyden, ja tulee yö, ja metsän eläimet hiipivät esiin. Nuoret leijonat karjuvat saalistaan, pyytävät ruokaansa Jumalalta. Kun aurinko nousee, ne piiloutuvat ja palaavat luolinsa levolle.
mutta ihminen lähtee askartensa ääreen ja tekee työtään, kunnes on ilta. Jeesus, sinä meidän ilomme, tahdot, että olisimme sydämeltämme yksinkertaisia. Sinä valmistat sydämiimme kevättä. Silloin elämän vaikeudet lamauttavat meitä vähemmän. Sinä sanot meille, älä haudo huolia, uskosi voi kyllä olla vähäinen, mutta minä, Kristus, pysyn aina sinun luonasi. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puolemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Magnificat, magnificat, magnificat.
Maata.